No sitten taas jos tuntuu, että harjoittelusta sun kroppa on aina tukossa ja tarvii sitä liikkuvuusharjoittelua siihen, että sun kroppa ei olisi tukossa, niin se ydinhaaste on enemmän siinä, että se harjoittelun kokonaisuus ei vaan ole kunnossa, jos sulla on koko ajan kroppa ihan niin kuin tiltissä ja äärirajoilla. Eli siinä kohtaa, jos sun kroppaa tuntuu siltä, että nyt ollaan ihan koko ajan niin kuin kiristytään vaan ja jumissa ollaan, niin se, että sä teet erillistä harjoittelua, niin ei sun tilannetta pelasta. Se on sellaista pientä tulipalon sammuttelua, vaikka niin kuin ei nähdä, että nyt roihua ympärillä niin kuin oikein isolla liekillä. Et sitten se korjausliike olisi tarkoitus tehdä sinne ehdottomasti sinne harjoitteluun, että se kuormittavuus olisi sillä tasolla, että sun kroppa ehtii palautua, jolloin se ei myöskään jumiudu ollenkaan yhtä paljon. Ihan erillisellä liikkuvuusharjoittelullakin voi olla sellainen rooli, että se on hyvin vähän kroppaa kuormittavaa liikettä, mutta sillä saadaan kuitenkin kroppaan liikettä aikaan pitkän päivän jälkeen, jonka takia se erillinen liikkuvuusharjoittelu voi joskus olla tosi paljon järkevämpi kuin nyt vaikka se perinteinen punttitreeni. Ihan sen takia, että jos sulla on vaikka tosi raskas työjakso ollut menossa, niin sä voitkin tehdä liikkuvuusharjoittelutreenin, joka ei ihan hirveästi sun resursseja vie, mutta pitää sun kropan elastisena verrattuna siihen, että nyt mentäisiin painamaan maksimikyykyt tuonne kuntosalille, niin siihen ei välttämättä ihan kaikissa hetkissä niitä resursseja ole, että se kannattaisi tehdä.